Ihan samaa mieltä tämän kuvauksen päälle. Ei! Laitoin jo. Meni jo. Imelleka. Haluanko mennä ulos tallista? Tosin minä olen nähnyt kaikki neljä jo vissiin, ei kun kolme, mutta ihan... Neljä! Minä käyn niitä on 43. Täälläkin varmaan täällä pintassa ihan helvetisti. No kaikki nyt tietysti menee jalan lautaan. Oh my, siis vittu se on iso! Ja kaikki pyörii sen ympärillä. Tää on loistavaa, kun kaikki meni pintassa, jonotti tohon Jarlan lauttaan, sitten minä tuun ainoana Jarlan lauttaan. Mutta kun treeneri! Halusin tälle vielä 15 lepusia ja sitten mä voin ottaa se sire. Menkää pois niitä sireen kanssa, minäkin tahon. Mä en oo yhtään kerinyt kattoo, siis mä en oo kerinyt lukea yhtään mitään, et paljon ne maksaa. Yli 900. Just 900. Hyvä. Missä olet siinä? Ottakaa ne mua! Eikä oteta, minä me panoin kyllä heippa. Vittu! Mulle spoilatti jo se kolmas saatana, minä en odota ketään. Kuka on minun päälläni? Ei mitään hajua. Ootteks te nyt missä? Olen just melkein Padokaislandilla. Vinttapomei! Tässä on vittu Cape West Fishing Village ass. Tähän, eikö tää on ruskea eikä musta? Ei toi musta edes. No ihan sama, ne kaksi on tyyliä mustia ja yksi on rautias. Tehkää vittu mustia, toi on itseasiassa musta. Nyt noraa perkeleen lopeta se pyöriminen, on ihan perkeleen raivostuttavaa. Toikin on ihana. Hirveen huuto. Miltä ärsyttää aivan vitusti nyt kaikki, joten pahoittelen. En mä halua mitään Anteeksi. Siis mulla ei toimi lautta, miksei? Ja vittu, kaikki chatit huutaa. No totta kai ne huutaa, koska sää! Kaikki menee eri suuntaan, minne minä olen menossa. No mihin sinä olet menossa? Mä menossa sinne Padokaislandille. Minäkin olen menossa Padokaislandille. Vittu no, täältä perkele. Eikö se on tuolla? Tuolla! Oi vittu, mikä laki! Päällekkäin. Mene hevonen eteenpäin. No niin tossa, kiitos minun, antakaa. Seppo. Moi. Anulla on asiaa. Mitä? Se huutaa tuolla sen takia, koska sä puhut koko ajan. Anteeksi. Mäkin puhuin äsken. Ja se ei voi nyt suuttu varmaankin. Enkä mä tiedä, mitä nyt tapahtuu. Mä vaan ärsyttää Anulla yhtään mitään. Mä en pysty kuvaamaan videota, koska se vittu saatana hidastaa tämän pelin niin, että mä en pysty oikeasti liikkuu mitenkään. Mitä helvettiä? Onks tää sit niin paljon porukkaa? No varmaan. Tää on ihan vitusti porukkaa. Niin se, kun sä haluut ton, mäkin ehkä haluaisin sen. Mutta mä olin sanomassa, että mä käyn pintassa, mä tulen takaisin, älkää huutako siitä, että minä lähden jonnekin muualle. Anteeksi. Okei. Okay. Vähän tää on ihana tää musta, mut sit jos mä sanon tän musta, niin kaikilla on vittu musta. Hetkonen, mä haluan tälle kingin. Mut pystyks laittaa kingin etuliitteeseen? Laittakaa. Ootaks sä nyt sen ruskee? Ei, kun mä otan edelleen pintasta sen. Tässä no niin, se on nimenomaan ruskee. Eikä ole, kun se on ruunikon. Ruunikon. Ei, se on musta. Niin. Se ei ole musta, täällä on musta. Ihan vitun sama, otan tämän. Okei. Turpa kiinni kaikki, tämä on paska juttu nyt. Tyhmiä hevosia. Pitäisikö mun ottaa kans toi ruskea? Et ota. Helvetti! Et toi määrät kumman mä otan. Voinpas! Helvetti! No ota vaan se mitä haluat, se oli vitsi. Pistän teille miniking. Vähän ihana, kun toi heilauttaa tota tolleen. Minähän sanoin. No kun en mä nähnyt. Mä otan tän musta. Tän nimeksi tulee midi. Niinku siis niinku lyhenteinen midi. Ja mikä on koko nimi? Midnight Fighter. Siis kaikilla on kyllä oikeesti tää vitun rautias. Et haistakaapa paskaa. Siksi mä ostinkin musta! No ne on rumia ne muut. Mien haluu enää, ei yhtään enempää mustia. No mulla on melkein kaikki mustia. No niin, mulla on nytkin tallityyliin täys mustia. Et no thank you. Ahaa! Joo, ei toimi legrapsit. No ei varmaan, kun ei tinkereilläkään toimi eikä muuta. Vittu, tää satula on pieni. Joo, mä pistän kohta itseltäni sillä tavalla, että joo, minä en kuvaa tästä Sirestä nyt pitää videota, koska tää ei vaan toimi. Tää on ihan satanan iso. Kaikilla on tää rautias. Mä tuun tällä mustalla nyt. Herra jumala, tää häntä peittää puolet mun ruudusta. Oikeesti tää perse täyttää tän koko vitun ruudun. No mä just sanoin samaa. Niin sanoit. Oh my god, tää harja kun tää laukkaa, auttakee. Se oli sitten 2 minuuttia se video, mutta ihan sama. Ainakin jotain.
Tuli ainakin jotain näyttöä ja vittu rakennusta. Sillä ei penkki. No Sepolla on ainakin materiaali. No Sepolla. No mihinköhän vittu mä oon menossa? En minäkään. Ei oo, ei oo. Tää on niin korkea, että kun tää laskeutuu täältä selästä, se putoo pienen pätkän. Tästä on vaikea tehdä videota. No niin justiinsa. Silleen. Se siitä mepistä höhönoima. Niin sä teet mepi näistä. Joo, mutta vaan studiolla. No vitut, oikeesti. Anteeksi, kun ihmiset on paskapäitä. Onks mäkin paska? Et, mut kun kaikki muut ei tyyliin ikinä tee. Mulla on kingi. Mä meinasin kingiä tai jättiä, mutta nyt kun tää on Dream King, niin tää on kingi. Jätti on ollut niin ihana. No niin olis. Mä en tiedä. Tää voi olla sen niinku varalemppari, mutta niinku kingiksi mä varmaan tätä. No, sille oli mulla parilla muullakin. Missä minun bussikorttini on kai minulla on mukana? Laita nyt se sinne vitu ovee. Jaa, peli kaatu! No ylläri pylläri. Se bussi meni just... Vittu! Onks pintas sitä harjajuttua? Ei. Mitä harja? Ei. Ei. Oisin muuten voinut käydä kattoo aina sen harjan, vitu. Stevellä on varmaan lähin sitten. Mikä on Stevellä, koska täällä kestää niin vitun kauan tulla tällä bussilla nyt sitten. Jos se nyt toimii enää, koska siinä on vaan viivoja. No hyvä, että mä edes nauran. Kaikki oh my... Vittu nää sykerot on kamalat. Hyvin nää kaikki harjatyöt on ihan hirveitä. Siis Juvalla sataa lunta. Aha. Mulla on toi harja on niin ihana, kun se menee tulee. Toi on niin ihana! Tuossa on se... Ooo. Mun äänireaktio. Tuo olkoon tuo. Mitäs tää ei kaatuis, kun me syötän tolle vitun kuskille sen mun kortin? Syötät sinne kuskille sen kortin? Mä voisin niin kuvitella, että on tapahtuvan oikeassa elämässä. Syö se! Tungeet sen suuhun, se on silleen, no niin, sä pääset jo. Tää on tämmönen pii... Oh, siinä on tommonen merkkijuttu, ihana! Osa se, en mä voi saa auttaa. Älä nyt sano, älä kaadu taas, kakkanaama. Ei mä kauppa! No, niin, sata. Onks mä köyhä? Mulla on 24 starcoinsia oikeesti. Ota mä oon sitten erittäin köyhä. Mulla on 2 starcoinsia, ha ha ha! Kerrankin. Kerrankin niin, että Seppo on köyhi. Sitten minä sille en sano mitään. Oi, vähän nää on ihanat tällä. Vähän nää sykert on ihanat. No ihan hirveet, et laita! Missähän se on paita? Miten tästä löydät mitään paitaa? Mistä sen ruskeen saa? Missä kaikki huutaa tuolla globaalissa? Missä se ruskee on? Missä se on? Jättääkö se ruskeen rauhaa? Se on minun! Ei kun se Mera tarkoittaa sitä ruunikkoa, mikä on pintas. Jaa. Ots! Minun piti painaa välilyöntiä. Painan X:ää, hyvin menee. No niin justiin. Puput alta pois. Sä menet puput tehtävä. Ootas mäkin. Enkä mene, kun menen tätä Wildmill-reissiin, mutta kun minä hyppäsin ton pupuesteen yli, kun meni vähän päivittua. No sä vedät pupun kuitenkin seuraavaksi. No niin vedän. Ahaa, punainen. Mä menen pupulle sitten. Hyppää hieman huonosti, tosin mun kamat on varmaan ihan perseistä. Ai huvi, ai haa, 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 jo? Kee, mitä? Oota nyt, kun minä en sanoo nää. Mä tootan nytte. No. Toi musta on kyllä aika hieno, mutta minä tykkään tästä. Sille, nostetaan se toinenkin huono. Ei mulla rahaa, mulla on 2 tarkoissia. Porukka tota valittaa globaalissa, että kun nää ei oo tehny uusia animaatioita näihin. No oliko, siis eiks ne huomannu sitä siitä videosta, vitun dorkat? No niin. Ja se leikkaa toi tosta sitten puin. Enkä leikkaa. Vitun dorkat! Kaikki tietää, et mi on ihan kusipää, joten mitä väliä? Niin. Sitä paitsi mä haukun täältä tätä kakaroita muutenkin aina, joten onks se mitään väliä? Sitten kukaan ei uskalla puhua Sepolle sen takia. No se on just hyvä juttu. Ja sano oli ihan rauhassa. Kaikki vaan kattoo, että on Keitun tuolla. Keittu äkkiä alta pois. Ja sitten kattoo, hei Mere on tuolla. Siis minä vaan... Jee, Mere, puhutaan sille. Keitto on kusipää. No, Tito, perkele. Mikä vittu sen nimi oli? Tiger Kiss. No niin, mutta se lempinimi. Tito. Tito.
Tito. Teiteo. Mä mietinkin, että sanoiko se siis kuuliks sinä niinku siis mulla tulee vähän... Titosta ainoastaan mieleen tota sinä Oliver ja kumppanissa, niin se Chihuahua. Ai sekin on Tito. Se on Tito. Tuleeko sinä sieltä? No vittu mä yritän, kun mä pääsin nyt vasta maaliin. Minkin kyllä ymmärrän näitä niinku näitten uusien suitsien juttua, kun näissä on niinku joku ihme pieni väripläntti tossa nenäpannassa. Ei se on nenäpanta. Turpa... Heha, mikä se on? Nenäpanta. Se on turpa. Nenäpanta on hieno nimi. Turpakin. Ihan niinku se mun kahvinpesukone. Se oli niin paras. Niin mun piti töissä sanoa, että pestään kahvikone, niin mä sanoin, niin pitäis toi kahvinpesukonekin. Tää on niin hidas! Voi herran jumala. Ei vittu. Miten mun kaikki meni näin lujaa äsken? Se menee tos kohtaa aina lujaa. Mulla ei oo actioniäkään. Koska ei vittu pysty, no eikä. Ei kannata hankkia, jos on paskempi kone. Tissaaksä? En! Tissaan, en! En tissaa, se vaan ei oikeesti toimi, jos on paskempi kone. No ei varmaan toimi. Ei koska esim. Minä. Se ei yksinkertaisesti toimi. Vaan toimi. Minä muuten aivan maailman omituisinta unta ikinä. No mitäs unta? Minä en siis Star Stableista unta, mutta siinä oli joku ihme versio, että siinä niinku pystyit esikatselemaan niitä juttuja ilman, että siinä menit onlineen, vaikka siinä jostain syystä oli kuitenkin muita ihmisiä. Okay. Siis se oli semmoinen aivan järkyttävän omituinen versio. Ensinnäkin kaikki hevoset näytti aivan vitun rumilta. Joo. Porukka näytti Aleksilta. Okei. Okay. Se hevonen Lens. Se oli jotain ihan vitun omituisia pelottavia paikkoja. Okay. Ensimmäisellä toisella kerralla, kun me kirjauduin sinne, niin ensin se heitti mut johonkin Lego-maailmaan. Joo. Ja sit mie pääsin sieltä johonkin. Sit kolmannella kerralla, kun mie kirjautuin sinne, no silloin mie olin niinku Harvest Countryssa olevina. Sit mie löysin Annen jostain maan sisältä, koska mie vahingossa tipuin sinne. Sit se pystyi niinku se hevonen uimaan, se vaan niinku hulahti sinne pohjaa. Sit se virta vei meidät johonkin sinne rannalle. Sit siellä oli joku ihme risteilyalus, mihin pystyi menemään. Sit kaikki niinku yritti jostain ihme jutusta mennä. Ja mie pääsin siitä kerralla, ja sit kaikki, kattokaa nyt, Katrikin pääs tosta noin! Ja se hevonen ei ottanut punaista vittu ikinä. Se oli niinku niin kivaa vaan lennellä joka vitun paikassa. Oh my god. Okei, en oo ikinä nähnyt kyllä ähsäsoosta unta. Mä oon nähnyt, mut mä oon ollut itse se hahmo, ja mä oon mennyt ratsastanut näillä hevosilla, ja... Ei kun se oli joo, itseasiassa toinen kerta, kun mä oon nähnyt, mä oon joskus nähnyt kans, oli niinku jossain ihmeen... Sitten mä oon kans... ihan saatanan ihana hevonen, mut niin. Sitten kans, niinku, mä oon nähnyt myös semmoista, että mä olin siitä pelannut tätä, että niinku, mä olisin ollut koneen ääressä ja sitten mä olisin vaan, niinku, tiedäksä, se mun näkökenttä olisi vaan yhtäkkiä, että mä olisin ollutkin siellä pelin sisällä. Siis no. Siltä on niinku, tavallaan niinku, mennyt silleen jännästi. Pelkästään se ruutu. Niin, pelkkä se ruutu ja sitten niinku, pyörii siellä. Hei, mä oon sanonut 2 koulua, että miten vitussa tulit maaliin? Mitä? Jätkä, mä tulin niinku naama edellä tohon. Sä olit niinku pystyssä ja sit sä niinku vaan niinku kiilasit silleen boing, melkein itseasiassa tota seinää päin tos noin. No voi vittu midi. Minä nyt taas törr. En mä törmen, törr. En mä törmeny, mihinkään mä menin. Törr. En mä törmeny mihinkään, mä vaan menisin törmätä. Oh my god. Mä menisin pudota. En Green Dalen metsä, 12 frame per sekunti, yrität tehdä kisaa, voi vittula väki! Oho, punainen, oota. Pitäisikö jossain vaiheessa ottaa yhteiskuva, niin joo. Saa kaikki 3 samaan. Kaikilla on kerrankin eri. Kerrankin? Yleensä mulla ja Anulla on samaa. Yleensä meillä on aina samanlainen maku, mutta nyt tällä kertaa mä en edes tykännyt siitä ruskeasta. Mä olisin tykännyt tosta ruskeasta, mutta kun vittu en mä... Mutta kaikilla on, haluan olla erilainen muna. Minä otan tämän ruunikon. Kaikilla on erilainen muna. Kenelläkään ei ole samanlaista. Kenelläkään ei ole munaa. Kaikilla on erilainen Mikkeli. Mikkeli? Koska olen jälkeen jäänyt. Mikkeli. Jumalauta. Mä olen vanhin vitsi ikinä. Nimenomaan. Itse asiassa minä kuulin sen jossain vaan radiosta, kun oli joku tämmönen ihme... Terveysohjelma ja kaikilla on erilainen Mikkeli. Mikkeli. Koko aika hokin sitä silleen, ok, vittu, onks teillä kaikki okei? Okay?